Jees, box. Hampaallisen luikun tota kanavalle tehdään tämmönen testivideo. Täällä on Jaska testaamassa näitä meikäläisen tuotteita. Facebook-ryhmästä sitten tosiaan valittiin pari ehdokasta täältä Varkaudesta ja tässä on yksi. Eli nyt lähtee mikä? Hot Lemon Tex-Mex poppamiehen. Se ei muistaakseni ollut hirveän tulista. No se nähdään kohta. Olisiko ollut joku 3/5? Mm-hmm. No joo, ei tää ollut mitenkään tulinen. Sitten Burning Red. Kyllä. Tää voi olla jo vähän katkeramman makusta. Mun mielestä se oli osittain ehkä inäys tunkkainenkin, mutta katsotaan, mitä siellä sanot. Valmiina hikoilemaan. Joo, oli se sitä. Oli se tulisimpaa, oh. Mutta se on sitten sieltä Unkarista. Elikkä 424 Smoky Hot. Chili Hungaria. Se on näistä kyllä kaikista tulisin. Ja tää oli jo näistä kaikista ainakin parhaan hajusta. Semmosta mieto savun haju. Entä? Tää on tulista, mutta tää on hyvää. Tosi semmonen, mitenkä minä sanoisin. Vähän imelän makuinen alussa, mutta sitten mukavasti polttelee. Anteeksi kun nauran, mutta ei mitään. Tiedän itse kyllä, että kyllä siinä potkua yllättävän paljon on. Ja mitäs olisi noin arvosanat näin äkkiseltä? Näin niin kuin jos paras on niin kuin, no niin kuin huonoin on tavallaan ehkä 0 ja paras on 5. No tälle Hot Lemonille ehkä antaisin semmoisen 2. Se ei ollut oikein semmoinen niinku tulinen, tarpeeksi tulinen, eikä tota, oikein semmoisen mitään hyvää makuakaan. Tää oli taas pelkkää tulisuutta, että tälle minä antaisin semmoisen ehkä 4, mutta täys 5 kyllä tälle. Tää oli hyvän makusta ja just semmoista sopivan tulista. Kyllä. Ja erittäin hyvä. Hyvä, olen samaa mieltä. Ja noin savusta ei mielestäni kyllä poppamiehen valikoimasta kyllä löydy. Mm. Ei minunkaan käsittääkseni. No siihen saat ottaa lisää jos haluat, mutta no jätetään nyt. Selvä, seuraan kertaan. Jees. Kiitoksia. Olepa hyvä.